suuntaan, ei hätää, meiltä tehoimet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosarja, tehovaimennin, alisautokoy, ajaa edestä ja takaa. Liiditseekö diskantti? Naulaako kaverit sinulle? Tilaa nyt! 200 wattin suppelisarja tarjouksessa vain 695. Alisautokoy, ajaa edestä ja takaa. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla, Ojutkangas. Viivalle kuin tikkusoltaan, ei hätää, meiltä tehoimet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosarja, tehovaimennin, alisautokoy, ajaa edestä ja takaa. Renkaat, Europeiskarallirenkaat, sutosiko ratasliksit, älä jää sutimaan paikallisi, vaan tilaa nyt. Amisautokoy, ajaa edestä ja takaa. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa Aliviskantien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turkista. Alivieskan ufokontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ufojen sieppaamaksi tai nähnyt ufoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan ufokontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245-283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan ufokontaktit ry, Toimistankujan 4 92500 Alivieska. Tarviko tonnisi lyhtyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Okkanen on palveluksestanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. GTV DJ Mukko Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan ufokontaktit kautta. Varana arvoja valikoimaan 5234 523. Tuiskulassa nähdään. Sinä kuuntelet Toiveradiota. Soita kappaleitasi ympäri varikaurahdelle, jota päivää viikon vuosiksi kautta. Aamun puolipäivää. Pistäkää ureni jälleen. Alivieskan ufokontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko ufojen sieppaamaksi tai nähnyt ufoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan ufokontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 283 tai lähettämällä yhteystietosi postitse osoitteeseen Alivieskan ufokontaktit ry, Toimistankujan ja 92500 Alivieska. Uudet kodisarjat meiltä! Amisautokoy, ajaa edestä ja takaa! Lujaa lasikuilusta!
Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden ja päivän koko vuosikaudet. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeen teillä tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Viivalle kuin tikkusontaan, ei hätää, meiltä tehoimet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosari ja tehovaimennin, alisonkoy, ajaa edestä ja takaa. Tarviko Sonnisi lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voisit Alivieskan UFO-kontaktin ry Kyllä yksi kyrvä syy. kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245 283 tai lähettämällä yhteistietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, Koiviskankuja 4 92500 Alivieska. Onko kutinaa karvaosastossa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pubisil häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pubisil häpytäiden poistaja. Pubisil, häpytäid fix. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Kumplotinäsmöyrenkaat, ei uudon piiskanallimenkaat. Sun tossikko ratasliksit. Älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaan nyt. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Phoenixen, ralliratti 349, lisämittarit 299, seosmittari 549. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla, Ojutkangas. Mensulekkoni kansan kaikkiin tarpeisiin. Amisauto KY, Perärykimääntie 82, 49212, Nuljunta-vaara. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Tarviko Sonnisi lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Yhdistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Alivieskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Onko kutinaa karvaosastossa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pubisil häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pubisil häpytäiden poistaja.
happy birthday. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Mersulikkoni kansan kaikkiin tarpeisiin. Amisauto Koy. Perärykkimääntien 82 49212 Nuljuntavaara. Amisauto Koy. Ajaa edestä ja takaa. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Eikä kiesi enää käydä meitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet kodisarjat meiltä. Amisauto Koy. Ajaa edestä ja takaa. Lujaa laatua lasikuidusta. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa Aliviskantien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Jytkä viivalle kuin tikkusoltaan. Ei hätää. Meiltä tehoimen suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari. Peltipakosarja. Tehovaimennin. Amisauto Koy. Ajaa edestä ja takaa. Iskevän Phoenixen ralliratti 349, lisämittarit 299, seosmittari 549. Amisauto Koy, ajaa edestä ja takaa. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa Aliviskantien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Jytkä viivalle kuin tikkusoltaan. Ei hätää. Meiltä tehoimen suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari. Peltipakosarja. Tehovaimennin. Amisauto Koy. Ajaa edestä ja takaa.